No niin, huvi.info ja jatkot. Ollaan täällä Henrys pubissa ja Ben Grunfeld esiintyy tänään. Morjes. Terve, terve. Täällä ollaan taas. Kyllä, kyllä. Mitäs menee? Sä tuossa valitit vähän, että oli kuiva huone ja... Joo, me oltiin eilen Kuopion Henrys pubissa, missä soittoaika on kello 10 huomioon. Täällä se on 00.30. En tiedä, oli vaan niin kuivaa huoneessa nukkua, että kun heräsin... Rakastan. No niin, siellä otettiin niin, puhelua. Ei ollut rakastan, se oli ystävä Dubaista, joka soitti. No niin, eli kurkussa on ollut vähän... No niin, kuivuutta, ja, koska tässä juhlallisessa iässä kun olen, niin ei tule enää ryypättyä, eikä niin se ei voi siitäkään aina johtua. Ehkä sitä nukkuu liian vähän, tottunut heräämään 7, niin sitten kun menee keikolle taas, niin oho, menee nukkumaan 2:45 ja herää 7. Kyllä, kyllä. Onko sulla joku sun salainen tekniikka? Jokaisella laulajalla on vähän omat rituaalinsa, millä se ääni taianomaisesti sieltä sitten tulee. Mä sanoin just Mike Lynch, tämä äänimies täällä, niin kysyi, että vetäkää pari biisiä. Niin me vedetään yksi instrumentaali ensin, että sitten vedetään sitten laulubiisiä. Että ei sillä ole mitään väliä, mutta joo, mun pitää lämmitellä sormet, että mä pystyn laulaan. En mä tiedä, mä yritän juoda paljon nesteitä, paljon vettä. Se on niin osoittautunut aika hyväksi. Ja jos se menee sillä, että ääni on tosi maassa, niin silloin ei puhu. Odotetaan keikkaa ja huudetaan lävitse ja sitten mennään taas hiljaa. Koitetaan pitää tää lyhyenä, niin joo. Ei tarvii ihan aariota tässä. Me oltiin jotain Saksassa viime vuonna syyskuussa. Meillä oli 12 keikkaa putkeen ja mä olin ihan varma, että ääni menee. Meillä on kuitenkin lähes 2 tuntia siis eteen. Vedetään 2 settiä Saksassa, 2 tuntia 20 minuuttia suunnilleen. Ei mitään ongelmaa. Ei yhtikäs mitään, mutta keikat alkoi 8:30 välillä. Et siinä välissä, että sain nukuttua aina joka yö, että se on kyllä myös tärkeää, että se saa olla. No, kyllä se, ei sitä lepoa aina turhaa suositella. Joo, kyllä se niinku, varsinkin tässä iässä, niin se tuntuu kyllä se, että uni on hieno asia. Sähän olet nuori mies, mä vasta kattelin, että sulla oli sun syntymäpäivän valokuva tuolla sosiaalisessa mediassa, niin olit hyppäsitkö jostain kalliolta järveen vai menee? Joo, en mä nähnyt mitään sellaista kuvaa. Mutta mitä, hyvinhän sulla menee ja uusi levykin on pihalla, niin joo. Hypistele siinä. Tällainen näin kuin handmade, eli käsin tehty. Ja niinhän tää olikin, me idea oli verrattuna edelliseen levyyn Melodic Relief, joka oli sellainen, mikä mä sen levyn tuottajan Santtu Lehtiniemen kanssa tehtiin biisit himassa, mun himastudiossa. Ja niin kuin demot, sitten lähetettiin niin kuin raitoja ympäri Suomea ja Eurooppaa, että laittakaa teidän omat soitot tänne. Eli miettisi, että Mirjo soitti rummut omassa studiossa, Aako Kiiski soitti bassaraidat omassa studiossa, kaikki muut jätkät lähetti mulle faileja. Sitten kun oli kaikki failit, mä otin mun demokitarat pois ja soitin omat kitarat. Et se oli sellainen niin kuin e-mail-levy, mutta nyt tällä kertaa me haluttiin sellainen, koska me oltiin soittu aika paljon yhdessä ja se tuntui tosi hyvälle ja treenattiin näitä uusia biisejä, niin mentiin Magnusborgin Porvoossa, äänetettiin livenä isossa huoneessa, ei laulut, mutta kaikki soitto. Ja suurin osa mun puolesta siinä on niinku alusta loppuun sama kitara, joissain biisissä jotain päällekkäin säännötyksiä. Ja Mark Carroll, mun kitaristilla tai toinen kitaristi tässä bändissä, niin hän ei ollut ihan tyytyväinen soundin, teki jotain juttuja uudestaan kotistudiossa, mutta se fiilis on siinä, että monessa biisissä on solo-osuuksia, mitkä ei ollut millään tavalla sovittu kuinka pitkiä, vaan ne meni, niin jos me edettiin 5 versiota samasta biisistä, ne oli kaikki eri mittaisia. Sitten pitää vaan katsoa, mikä oli sitten niin kaikkein, missä oli paras fiilis. Niin se, jos tarkkaavaisesti kuuntelee niin jotkut hifiistit tai musafriikit, niin löytyy aika monta virhettä, mutta ne on osa sitä tilannetta ja sen tilanteen mä halusin niin tallentaa. Oliko kuinka nopea tuolla tavalla, niin oliko verrattuna vaikka just edelliseen? 3 päivää, koko levy, kaikki muussa on niin periaatteessa. Mm. Sitten mä lauloin 5-6 päivää. Se on ja varmaan mukavaa sitten studiolaskua makselleessa. Kun... Mä en saanut laskua vielä. Olli! Kykkäsen Olli, joka... Mutta varmaan mukava tehdä musiikkia. Joo, ja siis mun mielestä se, että sä teet sen heti ja sä oot siinä tilanteessa, että nyt sit kun se on soitettu, sä valitsit sen otan, se on valmis, sun ei tarvitse mennä takaisin. No nyt mä rupean tekemään komppikitarat, nyt mä teen tän nää kitarat ja nyt mä teen noi kitarat ja sitten no, okei, Kaitsu, Kai Jokihan rumpali teki perkussiot kotona ja lähetti failit, mutta siis muuten me yritettiin tehdä mahdollisimman paljon kimpassa ja sitten ja mä oon vähän sanonut, että tää oli mun mielestä kyllä, mä suosin tätä tapaa kyllä paljon enemmän kuin sitä
E-mail-levyä, vaikka sekin on hyvä levy kaikin puolin, mutta tässä oli kuitenkin niin kuin fiilis tehdä tätä juttu. Se kuuluu myös vähän tuossa levyyn ehkä biisin materiaalissa, kun mä kerkäsin kuuntelemaan ensimmäiset 7-8 biisiä tuossa. Joo, joo. Ennen kuin tänne tuli. Kiitos vaan levystä. Ei mitään, mä katson kuinka pitkällä sä pääsit. Joo, 8. biisi on just tää Radionovan ykkösitti, 7:56. Kyllä, kyllä. Siinä vaiheessa mun puheri rupesi hälyttää, että voiko sä nyt lähteä sitten tekemään. Ei, eikö siinä oli vähän Allman Brothers-tyyppinen jamikohta, mikä sitten venyi ja venyi. Mutta kun oli hyvä fiilis, niin ei sitten voi keskittää. Siis kuuluu ehkä semmonen, että on ehkä rootsimpi kuin On, ja se oli ihan tarkoitus. Olisi voinut vielä enemmänkin rootsimpi olla, mutta siinä on pari biisiä, jotka sitten ehkä erottuu vähän siitä hommasta. Siellä on tämä Baker Street cover-versio, joka on ehkä sinne blues rock, hard rock maailmaan vähän. Ja sitten siinä on sellainen kappale kuin BLUES, eli Blues, joka on ehkä niin rankin biisi tuolla levyllä sillä tavalla. Mut muut on silleen aika juurevaa rockia kaiken tavoin. Mitäs toi avausraita, että mä oon jossain kuullut sen ennenkin. Se on se Going Home. Se oli tuolla Ego-levyllä, joka ilmestyi 97. Ja itse asiassa ainoa radio, siis näin pieni radiohitti, mut kuitenkin joka soi aika paljon radiossa. Ja kun mä 2001 menin Wishbone Ashiin, niin Andy Powell, bändin johtaja, kysyi, että onko mitään biisejä sun, mitä sä haluaisit soittaa, niin mä sanoin, että okei, Going Home ja Faith, Hope and Love. Faith, Hope and Love ei ollut silloin vielä ollut missään levyllä, mutta se oli kyllä julkaistu. Me äänitettiin sen samaan Ego-sessiossa ja me lisättiin niihin molempiin sitten stemma-kitara-osuudet ja ne rupesi toimimaan tosi hyvin. Ne Faith, Hope and Love tuli sitten Bonafide-levyllä, Wishbone Ash Bonafide-levyllä, mutta mä tein siitä uuden version tälle levylle, sama myös Almighty Bluesista ja sitten tämä Going Home. Ja mä oon tosi tyytyväinen tähän Going Homeen nyt, että se toimii tosi hyvin. Siitä tuli video ja kaikki? Joo, siis ensimmäinen video, minkä mä oon tehnyt sitten vuodesta 1992. Mikäs video silloin oli? No silloin se oli taas ollut Snow King -biisi, joka oli tää lumikelkka, lumikunkku, mikä se oli, se oli Skabaton Lappinen, halusin joku tuhannen biisi. Okay. No niin. Hei, puhutaan vähän Henrys-kuvista, sä et oo mikään vieras täällä, tai siis olet. Totta kai vieraana. Joo, no tää on silleen, yleensä keikat aina alkaa täältä, niin nyt se on kerrankin toka keikka, että bändi on niin jo soittanut sen ensimmäisen sen, mitä nyt keikan. Tää on nasta paikka, tosi nasta henkilökuntaa, mä tykkään Mike Lynchistä, niin kuin mä sanoin, mukava ihminen ja tosi hyvä ääniteknikko. Ja täällä on muutenkin nastaa jengi, ainoa mikä mua harmittaa, tää tosi myöhäinen aloitusaika, että varsinkin jos mä teen niin levyjulkaisukiertoa, niin ne, jotka todellakin halusivat tulla katsoa keikkaa, ei ne tule katsoa tänne. Tämä on liian myöhään, mutta sitten täällä on sitä normaali porukkaista, jotka diggaa, mutta osa niistä on niin sekaisin, että ne luulee, että keikka on loppu, niin se vittu popeda oli aika hyvä eilen. Tai nyt popeda, mutta... Mutta toisaalta sillä saa mieleenpainuvia yleisöjä. Joo, ja siis aina uusia fani, mutta täällä on aina ollut silleen, että nämä ensimmäiset pöydät tässä on aina tänne tuttuja, jotka... puhelimien kanssa kuvaa kaikki. Heti kun mä painan jotain polkinta, mitä se nyt teki? Mitäs leluja sulla tänään on, onko mitään uutta painetta? Ei ole mitään. Les Paul, Strato ja Engelin vahvistimet ja sitten noin samat värpättimet, mitä mulla on aina ollut. Tää on niin pieni paikka, tänne ei mahu mitään isompaa. Se mitä nyt on, me ollaan oltu kerran täällä tuon Marko Karhan kanssa, mun toisen kitaristin kanssa. Hän on erittäin, erittäin kova kitaristi, että se on tosi nastaan soittaa. Periaatteessa mä voin sanoa, että keksi mitä vaan, soitan näin, että okei. Okay. Tai keksi tuohon stemma, okei. Okay. Mä en pystyisi tekemään sitä. Että se on erittäin hyvä sellainen kilpailuhenki. Bändissä on hyvä henki. Ketä sulla on tänään tuolla? No, Vihervän Joni. Joo. Bassossa. Ja housut. Joo, housut ja lätsä. Joo, Saksassa mä aina esittän sitä Groovemeister John. Vihervä on stage, off stage, Jägermeister John Vihervä. Mutta Joni on lopettanut ton väkevän vinnan läträksen. Se on kunnon poika nykyään. Ja Kai Jokiaho rummuissa, Mirin oppilas muun muassa ja moni muut, erittäin lahjakas rumpali ja tosi, tosi mukava tyyppi. Se on niinku, tässä on tosi helppo olla. Ainoa mikä tässä on tietenkin se, että kun tuossa lukee Ben Granfeld Band, niin mun pitää aina olla se, joka on viimeiseksi. Mun päätökset, minä maksan palkat ja kaikki muut. Et esimerkiksi Lost Bastardsissa on silleen niinku toisenlainen bändifiilis, kun mä oon jäsen. Mä en ole bändin niinku liideri, mutta tässä mä oon bändin liideri, mun pitää aina katsoa, että kaikki nyt hyvin ja
hei, mä haluaisin, että me tehdään näin, ja se on minusta kiinni, mutta se on oma valinta. Ja sun täytyy tehdä nämä haastattelut. No joo, no, se on ihan ok. Ja sit, niin, oli sulla, onko sulla joku toinen kitaristi vai olette sitten ihan triona tänään? Ei, kun siis Marko Karhu, mun toinen kitaristi tänään. Joo. Hän laulaa kanssa temmoja, no nyt hän ei ole tosta tietenkään, mutta hän oli täällä äsken pyöriskelemässä. No niin. Joo, hei, viimeiset terveiset vielä muuta kuin, että tietysti illalla nähdään, mutta kuvi.info katselijoille ja hämmästelijöille. No, jos te vaan jaksatte, niin kannattaa tulla kuuntelemaan hyvää musiikkia. Ja ne on opetettu tällä tavalla. Joo, joo, me soitetaan siis, meillä on 2-3 coveria setissä, muuten omaa matskua. Instrumentaalikappale, mutta eniten laulubiisejä. Musta on, että meillä on vissiin 4 tai 5 instrumentaalia ja 9 tai 10 laulubiisiä. Pitkä setti, paljon jammailua. Tää on live-musaa, niin kuin handmade-musaa. Aineita. Hei, kiitos oikein paljon. Kiitos.